Voi vitsi, toi tippuu. Vitsi, miten te näette hyvin? Vitsikö tää tippuu, kun tää on ihan surkea. Näettekö te nyt? Oikeesti, miksi tää ei pysy? Mikä vaan? No ei kun ihan oikeesti. Tää ei oo mikään naurun asia. Noin. Tässä videossa pelataan taas vähän Fortnitea. Me nyt ländättiin tänne, kun kesti vähän. No nyt näette varmaan vähän paremmin. Miksi mä menen merelle? Noin. Tää on siis 15 pelaajan tilaajan spessu. Tässä vitsi, tässä on tää. Joo, tässä on tämmönen tyhmä lavi. Sitten mä oon nyt vähän parempi kuin silloin 8 kuukautta sitten. Oli 10 tilaajan Forttispessu tai 15 tilaajan Forttispessu, koska mä sain 15 tilaajaa. Ja joo, nyt pelataan taas Battle Royale ja koittaa saada voittoa. Mulla on siis täällä seasonilla jo 3 voittoa siis. Mut koitan saada taas voittoa, koska mä haluan sen videolle. Kun viimeksi ei saatu, niin siinä mä voin katsoa sitä. Aina näitä muita mun voittoja mä en pysty kattoo. Paitsi niistä replaystä mä puolella. No mut kuitenkin, niin mennään tänne ylös. Näinhän katsotaan tästä vaan chestei. Tosta noin, tosta iso potti. Nää on ehkä vähän tylsää, kun ei tänne tullut ketään, mutta seuraavassa matchissa mä menen jonnekin muualle. No. Sentilpuppu. Okei. Joo, tää mä oikein sekoilen nyt. Mä yleensä aina surkea pelaan, kun mä oon tossa kun mua kuvaa, tai niinku mua kuvataan, niin silloin mä oon yleensä ihan sairaan surkea. Mut sit kun et kukaan ei kuvaa tai niin, et se ei tuu videolle, mä pelaan niinku yksin vaan, mä en kuvaa, niin silloin mä oon niinku jotenkin niinku aika hyvä, tai siinä on ainakin paljon parempi. Missä täällä oli se auto? Varmaan sen täällä. Tuossa on sentään toi tommonen homma, tai tommonen juttu. Eiku joo, tuossa on auto, meikä menee siihen. Ja joo. No aatelta. Joo tosiaan, me otetaan tää auto tästä ja mennään alueelle. Mä en tiedä, tää ehkä kestää joku en mä tiedä paljon tää kestää. Mä pelaan tässä muutaman matsin, kun ei taas jaksa mitään puolen tunnin videoa kyllä tehdä, että ei jaksa tehdä mitään niin pitkää, ehkä joku 20 minuuttia tai vartti. Ei ehkä varttia, ehkä vähän pidempi, en mä tiedä. No kuitenkin, en tiedä kuinka pitkä video tästä tulee, että varmaan myös joku semmoset puoli tuntia varmaan. Joo, nyt mä menen nopeasti kuselle, mä teen nopea tähän boksin, niin mä tuun kohta takaisin, niin joo. Mä tuun kohta takaisin. No nyt mä tulin. Ja joo, ei oltu mua näköjään tapettu. Oho.
Tuosta videolta näkyy, että tuliko kukaan. No ei tähän kyllä tullut ketään. Kyllä mä sen tiedän. On ihan sairaasta, kun jää jonnekin seinään jumiin joku auto jää siihen jumiin, niin se pitää hakata se seinään. Niin, mut minneköhän menis? Mennään jonnekin alueelle vaan etsiä tyyppejä, koska tää ei oo semmonen tylsä video, missä mä kämpin vaan jossain puskassa. Ja tää ei oo niinku mikä niinku niitä Fortnite-kuppeja ja niitä sellotteita kuppeja. Niin sit se ei oo semmonen, että siellä vaan kämpitään ja koitetaan saada pisteitä ja näin. Tässä on näin. Niin tää on oikeesti semmonen, ei ole mitään nössöä eikä lähetä niinku vitsit. Niinku olla mitään nössöä ja tolotteita. Niinku me oikeesti etsitään tyyppejä ja laitetaan ja niin. Leikattaa tuo. Tänne. Tosta. Pitäisikö ottaa snipu? Joo, mä otan snipu. Vaikka tää onkin aika surkea tää snipu tän seasoni. Mut silti mä otan sen. Se on kyllä aika surkea, mutta mä en tiedä kannattiko ottaa, mutta otin nyt silti. Tää on kyllä aika surkea ja maki on täällä aika surkea, mutta joo, mä oon täällä muutama headshotin vetänyt, mutta ei oo kauhean helppo vetää headshotteja tuolla snipulla, että mammuttipistooli on kyllä parempi, että mä ottaisin mieluummin mammuttipistooli. Että joo. Mistä on niitä tyyppejä? En mä tiedä. Ei tässä! Kato. Kattokaa tää snipulla. No ei, katsokaa kuin huono tää snipu on. Tää on ihan surkea. Niinku oikeesti niinku. Niin. Ja toi Tsukjukki on kyllä aika hyvä, kun se lisättiin. Aha, uusi äijä. Noin. Ja täällä on vähän botteja. Joo, tää on pikkusin. Vähän vaan botteja tossa noin. Tapettiin vähän botteja. Jos haluatte niinku lähettää mulle kaveripyynnön, niin nimi KassuGamer7614 sanon vielä kerran KassuGamer7614 on mun nimi siis. Ja joo. Mitä toi äijä tekee? Miten tää ei osu? Kato kuin surkea tää on. Siis tää on niinku yksi ehkä historian surkeimmista. Ei vitsi, mä teen Valdemade. Aha. Noin. Ei tänne tule joku autolla. Ei. Ei, tää on joku oikea äijä. Tää on oikeesti joku hyvä varmaan. Tää on oikeesti varmaan joku hyvä. Tää ei jaksa alkaa pulppaittaa. Otettiin high groundi tosta kuitenkin. Joo, lähti vetää. Mä en tiedä. Joo. No mitä sä siinä koitat? No, mitä tää äijä niinku piikkaisi nyt? En mä missaa tota. Noin. Tää on ihan helppoa tappaa nää tyypit. Sitten täällä on myös oikeesti. Niin tän takia täällä on niinku aika helppo niinku saada niinku voittoja täällä. Ainakin mä oon saanut 3 niinku tänään jo. Ei, miten mä en osu oikeesti. Mä haluaisin edes yhden headshotin. Mä en oo vielä osunut kertaakaan tässä. Ei, tällä ei oikeesti mahdollista osua. Noin! Kerrankin osuin oikeesti.
eka osuma niinku tässä videossa. Vai että siellä on joku. No käydään sakessakin tuota. On nyt näitä botteja. Niinku ihan oikeesti. Itse haluaisin mammuttipistolun, mä oon siellä paljon parempi kuin tällä sniperilla. Joo, mä oon tällä sniperilla siis ihan botti. Tuu vaan alas. Mitä tuutit tehdä? Ei vitsi. Tuo on se grenade juttu. Granaattilauncheri. Ei. Miksi mä ammuin snipulla? Ei, joo. Hane. Tuosta äkkiä snipu. Joo, ei mä haluun mun snipun. Joo, en halua snipu. Se on niin huono. Sit äkkiä tää. Mä oon sitä aika surkea pelaa. Ei vittu! Ja oikeesti, vihaan oikeesti näitä vitsin kekka vaan spämmii tätä oikeesti. Mä lähden vetää. Ei vitsi, lähde tästä pois. Ei vitsi. Miksi tää oikeesti? Miksi tää ei laita pädiä? Ei kun niin, toi ei ollut sellainen, mikä piti painaa 2 kertaa. Tuo oli semmonen pädi, mikä piti heittää siihen, mä unohdin. Mutta oikeesti jos mä saisin toivoa yhden jutun, niin se juttu olisi se, että noi tyhmät granaattijutut poistettaisiin oikeesti. Ne on niin oikeesti niin ärsyttäviä. Oikeesti ne on niin ärsyttäviä oikeesti. Ei niissä ole mitään järkeä. Joo, toi matsi ei mennyt ehkä niin hyvin, tai saatiin ainakin muutama tappo, mutta joo. Jo 12 minuuttia mennyt jo. Meni yhdessä matsissa, niin otetaan tästäkin joku puolen tunnin video sitten varmaan. Kauhean moni, että katon, niin ei se haittaa, niin ei mun tarvitse tehdä. Ja kun ei viimekään videossa ollut vaan 20 katselukertaa, kun en mä saa tilaajia, kun mulla on mukavasti niin huonot videot ja kaikki, niin en mä saa niin. Mä koitan tehdä hyviä videoita, Fortti-videoita ja kaikkia tämmötteitä, mutta en mä saa tilaajia ja kaikkia videoita ja niin. Niin, kun tää on muutenkin mun 4. video, niin ei, jos shorts-videoita lasketa niin kuin oikea video, niin tää on mun 4. Mut niin. Tää on aika vaikea kuvata, kun tää tabletti, tää pyörittää sillain, tai aika huonosti, että tää on vähän lagaa ja tälleen. En tiedä saanko edes tätä edes ladattua tätä videoa tänne, että voin laittaa semmoisen pikku video, jos mä en saa, että on koittanut laittaa paljon videoita, mutta en oo saanut laitettua videoita, mutta kun ei mun tabletti toimi. Mä ehkä haluaisin sitäkin. Koska mä koitin tätä tablettia tämmötteeseen juttuun, niin tabletti oli, niin ei tuohon mahtuu vaan puhelin. Niin siinä mä voisin kuvaa puhelimella. Niin siihen mahtuu vaan puhelin. Mutta se ongelma on se, että sit mun pitää pitää seinässä kiinni tätä tablettia. Niin että on sitten aika vaikeelta. Mut kyllä tää tässä pysyy. Kunhan mä vaan heilu tässä, niin kyllä se pysyy. Tuleeko tänne ketään? Joo, tulee tänne 1, 2. Joo, tänne tulee ainakin 3. Okei. Nyt ei please tää chestilakia, eikö mä voin vaan rikkoa tää. Noin pesäpallomailla. Tiedätkö, että sä et ota fall damagea, jos sulla on pesäpallomailla kädessä? Tää on aika mun tietäkseni. Pitäisikö mennä puskeen? En mä tiedä. En mä mene vielä. Oho. Pitäisikö ottaa meitä? En mä tiedä. Meikä vetää nopea nää minit. Ei kukaan niinku 20 katselukertaa niinku viime Fortti-videossa, että ei niitä kauheasti kattoo, paitsi ne on varmaan jotain mun kavereita ja jotain randomeitakin jotkut kattoo.
Mut ei mua kommentti. Mulla on kyllä shorts-videossa mun kaveri on kommentoinut sinne joo. Mut ei kukaan randomia oikein ketään. Kukaan kommentoinut. Kun ei mulla ole näissä ollut niinku kommentteja päällä. Mä laitan ehkä tähän videoon kommentit päälle, jos mä pystyn. Kun mä koitin laittaa niihin videoihin, mä koko ajan vaan kysyn, joo laittakaa sinne kommentteihin se Kassu Gamer 7614, vaikka ei siellä kommentit päällä, niin miten voi olla. Ei kun laittakaa niinku oma nimi. Miksi? No voi. Matkia, se käyttää samaa wrappia tai tuommoista niitä asevärejä. Niitä, no kyllä te tiedätte, ei mun tarvi alkaa nyt selittää. Niille, ketkä ei tiedä, niin voi. Niin kato nyt minkä värinen tuo on tuo ase. Tuo on tommonen niinku avaruus. Niin, se käyttää samaa kuin minä. Tai ainakin mä joskus käytin, en mä nyt tiedä, onko mulla enää noita. En mä niitä ainakaan pois ottanut. Mun tietääkseni mulla kyllä on. Mulla on noin. No, katsotaan seuraavaksi, kun saadaan ase. Joo muuten. Täällä aloitussaarella voisi ottaa kyllä tuo aseen. Veikkaisin, että en saa voittoa, mutta en kyllä varmaan saakaan voittoa tässä matsissa, mutta ei kun siis niin kuin tässä videossa. Tää on joku puoli tuntia, kun kello on nyt 20 ja 8:15, niin tää loppuu ehkä 9 tää video. Mä lataan tää ehkä joskus 10, en mä tiedä, 9 varmaan lataan tän videon sitten YouTubeen, niin joo. No, ei tässä ainakaan mitään ongelmaa pitäisi olla, että ei ole loppunut tää video, jos mä painan tuosta painikkeesta tuosta nappista, niin sit se loppuu. Ja joo, niin. Okei, pitäisikö mennä Crime Cityin? Vitsi kun tää on mikään live, niin ketään niinku. En mä tiedä, minneköhän menis. En tiedä minne menis. Mä menen Crime Cityyn nyt. Nyt jos mä kuolen tässä heti, niin mä en mene enää tämän jälkeen. Mä oon ehkä edelleenkin aika. Tai ainakin kun mä jos joku kuvaa, niin mä oon aika botti kyllä. Tai en mä tiedä, onks mä botti. Mä oon ihan ok pelaa. Tai ainakin silloin Chapter 5 Season 3, niin silloin mä olin ihan botti. Tai en mä nyt ihan botti. Silloinkin mä olin myös aika botti silloin. En mä ollut silloin niin hyvä. Silloin 8 kuukautta sitten. Niin sekin oli 10 tilaa spessu. Ja se season just alkoi. Ja tässä on sanottava 15 tilaa spessu. Jes, mä sain haulikko. 6. Ei, kun en mä saa ikinä noita pikkutyyppejä. Miksi on pikkutyyppä? Miksi sä oot pikkutyyppä? Mitä mä oikein selitän? Miksi mä en saa ikinä kiinni noita tyyppejä? 57 krankki. Jes, mä sain ton pikattu. Ei sulla ollut asetta ja mä pikkasin ton äijää. Oikeesti, musta tuntuu, että mä olin ehkä vähän huono. Kun mä sain sen aseen, niin mä vaan ammun. Mä en halunnut kuluttaa mun luoteen, niin sit mä en osu, kun ne vaan juoksee niin kovaa ja heti lähtee karkuun. Mut joo, kyllä mä tossa niinku sain ton äijää, niinku. En mä nyt mikään maailman poteen pelaaja sentään oo. Jotkut voi sanoa, että kommenteissa toi on ihan botti. Ei kiinnosta, laittakaa sinne oikein ihan botti vaikka. Taikka sitten laittakaa. Oota, näkyykö tää hyvin? Ei, nyt mä ihan noin kiinnostaa oikeesti. Noin, nyt se näkyy paremmin. Noin, nyt se näkyy paremmin. Onko se tossa joo, sillä on high groundi. Älä tuo, älä! Ei tahdistele täjä. Okei, tossa on toi mihin te joku laittu. Miksi sä laittu sen tohon? Ei. Mä aina kuolin tälle pesäpalloäijälle. Eiku pesäpalloiljalle. Eiku pesäpallo. No aina tälle pesäpallotyypille, kun aina joku tulee pesäpallolla. Sitten kun mä tuun, niin mä aina kuolen. Niin mikä logiikka tässä on? Aina kun joku tulee mun päälle pesäpallomailolla, se aina tappaa mut. Se tulee vaan ja tappaa mut. Ja sit kun mä menen jonkun päälle, niin se tappaa mut. Niinku, mikä logiikka tossa on? Niinku, eikö se ole no skill?
pitääkö siinä tehdä vai jotain? Kun mä vaan niinku menen, niin miten ne tappaa mut aina? Mut sit kun mä menen, niin. Mut sitten kun mä menen jonkun päälle, niin ne tappaa muut. Ja sitten kun joku tulee mun päälle, niin mä voin tehdä mitään, niin ne tappaa mut. Ja se on muutenkin nuuskille, niin miten se on mahdollista? Onko siinä niinku... Ja mä olin muutenkin 175 helkettiin. Ehkä mun ei seuraavaksi kannattaisi lähteä karkuun. Ois pitänyt, ei vitsi mä lähdin karkuun, niin mä en pystynyt ampumaan. Ei vitsi mä olin tyhmä. Mä olisin vaan jäänyt siihen ampua enkä lähtenyt karkuun. Jos mä olisin rakentanut, se olisi kyllä tullut niiden seinien läpi ja niiden kaikkien hommien läpi. Kaikkien niiden mitä ikinä on. Feikki, flossi, että OG. Mitä vitsi? Joo, mulla on lavas. Mä olisin vaan halunnut näyttää, kuin hyvä mä edittää. Nyt mä menen tänne Sinysaftiin. En tiedä miksi. Oikeesti tässä matsissa mä haluaisin avata jonkun vautin tai jonkun, että näyttäis me. Mut sitten aina kun mä kuvaan videoa, niin mä aina kuolen, en ikinä saa voittaa. Siinä on aina joku semmonen kirous tai semmonen. Vaikka tää onkin mun toinen video, niin aina menee huonosti, kun on jotain videoita. Mä tyyliin niinku oisin voittanut jo ne kaikki matsit, jos mä en kuvais. Oi niinku, mä muuten tiedän yhden syyn. Mä en pysty keskittyä, kun mä puhun niin hyvin, niin jos on YouTubettaja pitää puhua, kun se on vähän tuisaa. Kyllä jotkut tekee semmoisiakin videoita, että ne ei puhu ja ne pelaa. Niin kuin ne semmoitteet, varmaan tiedätte, ne sooloskuadisella semmoitteet tosi proot pelaat. Siis tarkoitan niinku, en tarkoita sillain proota. Sillain niinku, miten, no joo. Niin. Tarkoitan niinku oikeesti hyvää pelaajaa. Niin ne pelaa, niin ei ne puhu mitään ne joku. Asun tossa. Ei tätä. Oikeesti tää on mun pahin vihollinen. Eli mitä pahin? Ei sit vielä tämmönen Jonne tähän. Ei. Please älä ota sitä launcherin juttu sitten vasta. Vitsi kun mä en pystynyt ottaa puistoon. Mä koitin mennä puistosta medarijutussa, mä en pystynyt. Se veti sitä automaattisesti, kun mä koitin vaihtaa siihen SMG, niin mä en pystynyt. Ja sitten oikeesti, mä vihaan oikeesti näitä tyyppejä, että mä vaan vedän medariin, niin se... Eiku muuten, oliks mulla raksaa tossa? Eikö mä rakentanut siihen? Vitsi mä oon tyhmä taas oikeesti, kun... Mä oon aina niin tyhmä, kun mä kuvaan videoa. Ei ihmettä, kun ei tuu yhtään likeä, ei mitään kukaan tilaaja on niin surkea pelaa, kun... Mä oon niin surkea, mä oon niin tyhmä. Niin ei ihmetkään, kun ei kukaan tykkää, kun mä pelaan. Tai kukaan laita likeä tai mitään. Joo, nyt mä vasta tiesin sen syyn, kun mä oon niin tyhmä ja huono pelaa. Sit. No nyt mä en enää mene tonne. Nyt. Oikeesti mä en halua kuolla heti läntiin. Oikeesti. Mä pelaan vielä. Tää tulee olemaan ehkä vikamatsi. En tiedä tuleeko olemaan. Ei mä saa yhtään mitään likeä, jos mä pelaan niinku joku 4 matsia. Niin, ja sitten mä vaan vähän tapan jotain ja sitten heti kuolen. Niinku, ei tässä ole mitään järkeä. Niin pakko saada joku hyvä matsi. No se eka oli ehkä parhaan matsi. Oho, mitä? No. Nyt me ei mennäkään noihin, koska sinne tulee liikaa. Me mennään vaikka tonne. Siellä on meinaa vauhti. Pitäisikö mennä sinne? En mä tiedä, ei. Pitäisikö mennä? Mä en oo ihan varma, pitäisikö mennä sinne. Mennään sinne, ihan sama. Nyt jos me kuollaan heti ländiin, niin me ei lopeteta tähän. Okei. Eli nyt jos me kuollaan heti ländiin, niinku melkein heti, tai niin mä pelaan uusia matseja vielä. Mut jos tästä tulee semmonen tosi pitkä matsi, vaikka semmonen yli 10 minuutin, tai semmonen, että mä on tosi lähellä voittoa tai vaikka voitan, tai semmonen matsi, mikä kestää kauan, niin sit mä lopetan tähän. Sitten tää on vikamatsi. Mä en oo varma, onko tää vikamatsi vai ei.
Joten joo. Noin, Striker Bursti tosta. Sitten tämmönen, joo. Tää on ihan hyvä niiden bottien tappamiseen. Jotkut voi sanoa mua, tää on kyllä aika jonne ase, eli sen ihan sairaastava ase. Joo. Pulsegraan scanner. Ei täällä oo ketään, ei oo mitään järkeä. Toi olisi hyvä siellä, mikä se on, se Ancient City, ei kun Crime City ja Lonefontein. Ancient City. Ai niin, Ancient City on se Minecraftin paikka, se Varden paikka. Se on kai Ancient City, en oo varma, kyllä se on. Sitten nää kädet vielä. Sitten vielä pesäpallomailla, ne on ehkä ärsyttävimmät asiat. Mielestäni ärsyttävimmät jutut nää on nää kädet. Nää ja sitten tää. Ja sitten pesäpallomailla, ne on niin nouskilleja. Mut sit se on tosi kivaa. Onks tää jotenkin tosi nouskilleja niin. Mut sitten kun sä ite vedät niillä jotain, niin se on sairaan hauskaa. Niin. Vetikö joku, onks tää mukaan joku? Mä kuulin sen semmoinen äänen. Mä kuulin sen ehkä muisen siskon pelistä tai jostain. Muisen siskokin meinaan pelaa tuolla mun takana. Tässä Forttia pelaa. Se varmaan kuuluu siellä. No en oo varma kuuluu. Ei varmaan kuulu. En nyt jaksa, täälläkin on mukaan joku. Taas mä kuulin. Joo, se oli täältä. Täällä on joku. Mä menen sniikisti. Sitten. Se ei huomannut mun askeleita. Ei, älä ylhäällä. Saat high groundin sitten. Ei. Ei. Ehkä mä en lähde vetään. Kato, tuu tappaa tätä bossia. Mä tuun täältä käsillä. Älkää Kato. Jee, mä haluun tappaa nyt oikeesti, mä haluun tappaa sut. Sut mä haluun tappaa, jos sun mä haluun tappaa, niin se olet sinä. Mä tiedän. Sä lähet karkuun, mutta mä haluun tappaa sut, okei? Okay? Mikä tää paikka oikeesti? Siis täällä on näin paljon valvontakamerat. Niin. Please älä tuu tähän seinälle. Okei, okay. Mä voin vetää näillä mun hommilla sitten tai näillä. Oliko tyhmä editti? Ota tosta! No he. Taas. Ja edelleen oikeesti. Sä tulit. Meneekö se sinne? Meneekö se? Sä et uskalla mennä sinne vauhtiin, koska sä tiedät kuka tulee sinne vauhtiin. Noin, nyt sut on tapettu. Noin. Mä en tiedä, oliks toi oli ehkä semmonen vähän semmonen no-skill-pelaus, mutta ei se haittaa, koska me saatiin nää kaikki jutut täältä. Joo, se oli no-skill. Jos mammuttipistooli. Onks tää nyt vielä joku? Onks tässä joku mukaan vielä? Ei. Älä sano, että täällä on vielä. Okei, mä rakennan tähän. Ei noin ehkä. Noin. En mä osaa rakentaa, ei vaan osaa mä. Nyt. Dilpitit. Noin. Siinä mennään shoppiin vähän ostelemaan kaikkea. Sitten. Ai että tosta noin. Siellä pottu. Ja sit 2 legetsästiä. Ai että vitsi kuin hyvä luutti. Sitten. Noin. Okei, tää. Mä
Oi niin, tääkin on vielä yksi ärsyttävistä aseista, mä unohdin sanoa. Mut nyt mä en ota, koska mä en halua ottaa minkään tilalle, vaikka se on ihan sairaan ärsyttävä. No, ei tätä samaa sitten. Otan buuni. Eikö buuni? Sitten, joo tässä ei niin nää kullat, mä unohdin ne. Joo, mulla on melkein täyskullat. Mä en huomannut. Koska nää saa niin nopeasti nää täyskullat. Tää on ehkä nopein tapa vaan. Tai sit mennä ryöstämään niin jotain paikkoja. No täältä se ihan sairaasti kultaa. Tää on ihan hullu paikka. Joo, lähdetään nyt tonne. Me mennään siis tonne shoppiin, eli toi on shoppi, jos ette tiennyt, eli kauppa. Niin me mennään täältä tänne. Älkää sitten, joo. Noin, sitten tästä mopo ja sitten shoppi. No. Sitten siitä saarelle. Joo, se on niinku mun ja yhden mun kaverin taktiikka. Et me mennään niinku, ei me aina tehdä sitä. Mennään tänne, otetaan täältä vauhti, tapetaan kaikki pelaat. Sitten täältä shoppii hakea lisää luuttia. Ja sit sieltä niin saarelle ja hakea sieltä kaikki hullut luutit. Ei, joo, mä en seuraa sua. Mä lähden vetää. Mä en oikeesti jaksa noita. Ei, älä hittaa mua, älä. Ei tää matsi oikeesti voi tähän loppuun. Mä en halua, että tää video loppuu. Ei, älä puraa. Mikä oikeesti, jos sä usko jo. Älä puraa, ei se auta. Yksi. Nice. Please, älä nyt oo mikään mä en. Ei, mun pahin paine. Ei vitsit. Ei oikeesti yksi toi, ei vitsit. Ei tonne tullut uusi. Ois vaan pitänyt ottaa se auto. Tein niin pahan virheen, kun sen moposta voi niin helposti. Ei päästy shoppiin. Joo, Joo, mä pelaan nyt vielä tän yhden matsin. Kestää kuinka kauan se kestää. Lopetetaan loppuu heti. Taikka niin ihan sairaan pitkä matsi. Niin, tää yksi peli pelaa. Mä pelaan nyt. Tää on nyt viimeinen peli. Vaikka tapahtuisi mitä. Vaikka niinku maapallo räjähtäisi, niin silti pelataan tää matsi. No ei nyt ehkä sitten, mutta vaikka niinku, ei kun tää ja menee shoppiin. Joo, tää on siis viimeinen peli. Eli nyt me ei jäädä siis mihinkään kököttään tuollaisten tyyppien kanssa. Eli nyt me mennään nyt sitten hakemaan vauhti siitä shoppiin. Niin. Meidän pitää nyt päästä shoppiin. Me ei oteta nyt mopoa. Me tiedetään nyt, että ei oteta mopoa. Kun siinä matkan varrella on tyyppä. Se vetää meidät loviksi. Me yritetään mammuttipistoli, tehdään torni siihen. Sitten joku snaippaa meidät totta kai. Joo, ja niin kuin paras aloitus, eli huonoin aloitus, eli että mulla lagaa. Ja musta tuntuu, että tää matsi oli tässä sitten. No mitä? Et ite ottanut aseita, niin mitä sä siinä oikein? Oli sun aseet siinä, mutta et ottanut niitä. Nyt me mennään Masked Meadowsiin taas. Ei vitsi, mulla vähän lagaa. Eli me hypätään jossain tässä kohtaa bussista. Ei oo. NYT nyt. Ei vitsi, mulla lagaa paljon. Ei. Please, jos tänne tulee joku toinenkin tyyppä, niin mä oon kuollut. Se tarkoittaa sitä, että mä oon kuollut. Mä oon kuollut silloin.
Paitsi jos tää loppuu lakaamasta. Please lopu lakaamasta, please lopu. Mä en halua kuolla heti. Noin, nyt ei enää lakaa niin paljon. Joo, mä pelaan Xboxilla ja joo, täällä lakaa aika paljon. Mä kyllä sitten kun mä oon iso, niin mä kyllä haluaisin ehkä jonkun. Mä haluan ehkä jonkun niinku. Mä kyllä ostan jonkun koneen tai jonkun. Joo, mä ostan koneen. Ei, tänne tulee joku toinen. Tätä ei jää. Joo, mä tiedän, että mä kuollaan. Mä ennustan, että me kuollaan. Mikä Apprideri toi on? Niinku, mikä sä oot? Onks toi defaultti? Ei. Eihän toi ei, älä please olla Lara Croft. Ei toi on Lara Croft. Ei. Onks toi se Lara Croft? Ei. Lara Croft on OG skin ja nyt mä kuolen tolle. Ei. Älä oo Lara Croft. Ei. Onks tää? Se on! Äkki Hane. En lähde siis vetämään, siis niinku, mä menen vaan tähän taloon. Joo, nyt me kuoltiin, mä tiedän. Me kuoltiin. Ja sit vielä lagaa, ei. Pahin oikeesti, kaikista huonoin aloitus. Tulee hyvä pelaaja ja OK pelaaja tuohon meidän saman paikkaan ja sit vielä kuollaan. Eikö siis sit vielä lagaa? Pitäisikö vaan lähteä vetää? En tiedä. Ei lähdetä vetää. Tässä on kestänyt puoli tuntia. Tässä ehkä. Nyt kuollaan sit. Mä tiedän jo, että me kuollaan heti. Ei, nyt alkaa taas lagaa enemmän. Please, älä tuu tänne. Okei, mä kämpin. Okei. Vitsi, kun olisi joku AR, niin voisi oikeesti ampua sen. Nyt, oi vitsi, tää viimeinen matsi vielä lagaa näin paljon. Joo, ei saatu tälläkään kerralla voittoa. Ei niinku oikeesti, ei saada ikinä voittoa. Jos tää Lara Crofti nyt puskee mun taloon. Ja mä kuolen heti. Okei, tänne tulee joku muu. Se veti ohi. Onks toi Lara Croft? Sano please, että se on. Eikö se vetää vai? Se meni vauhtiin. Mut ei me voida mennä vielä, kun mulla lagaa. Ja kyllä me ehkä voidaan mennä. Paljon mulla lagaa. Pystyis mä juokseen? Joo. Ei, mulla lagaa näin paljon. Ei. Mun on pakko kömppiä tässä auttaa, jos se tulee. Ei ihan pakko oikeesti. Mä en voi mennä tonne. Mä en voi. Se on tossa ihan katolla. Ei, nyt se voi huomata, mutta vai voiko? Itestään. Mene sinne vauhtiin. Noin, me vauhtiin. Ja mä sniikkaan sinne vauhtiin ja vedän tum. Joo. Mut sit niin mulla edelleen lagaa oikeesti. Voisiko tää lagaaminen nyt loppua? Onks tässä auto? Tekis niin mieli lähteä vetää oikeesti. Oikeesti tekis niin mieli. Tästä. Okei. Vitsi, mä haluaisin semmosen vaikka pesäpallomaailman tai on ihan sama. Onks toi nyt edes hyvä pelaaja? Miks toi äijä on? Se on tossa. Ootako se on avannut ton vauhdin? Mä tulen. Älä tuu tähän ulko.
ulkopuolelle, please, älä tee sitä. Ei lisää lagaamista oikeesti. Ei tässä kohtaa oikeesti. Mulla on koko peli lagannut. Nyt. Nyt. Me odotetaan, kun se tulee pois. Sitten me ammutaan se. On kyllä hullu taktiikka. Mä varmaan kuolen, mutta... Ei, kun tää on simple editti, niin se painaa 2 kertaa, niin se vetää nää molemmat edittäjä. Joo, nyt hane. Hane. Kun lagaa, mä en ois lähtenyt muuten, mut kun lagaa niin hipputin paljon, niin oli pakko oikeesti lähteä. Mä lähden nyt. Mä lähden nyt. Sori katsojat, jos ette halus sanotte, että mä oon joku nössö, mut kun mun on pakko lähteä. Ihan pakko oikeesti, ihan pakko. Koska mulla lagaa, niin en mä halua fightaa, jos mulla lagaa, kun ei siinä ole mitään järkeä. Nyt nää ajat mä menen oikeesti. Mä en edes tiedä miksi mä lagaa, mutta ei. Mammuttipistooli. Mitä? Siis? Mitä? Lagaaks mulla noin paljon? Lagaaks mulla oikeesti noin paljon? Siis eihän mulla nyt noin paljon lagaa. Siis ei voi lagaa noin paljon. Siis oikeesti, nyt lopettakaa se lagaaminen. Nyt, miksei tää lagaa? Ei. Miksi? Mitä? Mä luulin, että mä niinku missasin ja se osui päähän. Ei, tää ei oikeesti, että ei oikeesti, voiko sä nyt loppua? Tässä, mulla on vielä videokin tässä. Mulla on niinku vielä videokin, niin ei tässä ole mitään järkeä, tää pilaa koko video ja mä en oo uudestaan tätä kuvaamassa. Joo. Joo, ihan oikeesti. Mulla meni tunteesi. Kone 2, 1, 2, 3 ja POM! Mitä? Jos toi joku osui, niin toi. Joo, mä vaan. Vitsi, tää on joku maailman paras. Tyylin kohta se saa joku aimboti. No ei sentään ollut, mutta mä oon niin huono, jos mulla lagaa. Nyt ette voi sanoa mua muuten botiksi, koska... Tai nyt ette voi sanoa, että oot ihan surkea, miten sä oot noin surkea, koska mulla lagaa. Noin. Nyt ette ainakaan voi sanoa siellä kommenttikentäjutussa tai kommenteissa, että oot ihan surkea pelaaja, miten sä oot noin huono. Koska mulla lagaa, niin mä olen niin huono. Niin. Sitten kun mulla ei lagaa, niin mä en oo niin huono. Sitä edittaakin ihan myöhässä. Ei. Mä oikeesti tää näyttö vaan heiluu ihan niinku... Ei tää heilu tää näyttö. Jos se heiluu sillään tälleen, niin sit on vähän mahdoton tappaa. Mieti jos se heiluisi tollain. Se äsken heilu, tai sillään näin. Mut vaan ihan jäätävän kova. Joo, tässäkään videossa ei ole editointia. Eli se editointia, niinku, että mä niinku editoin mitään, niinku, että mä vaan niinku lähetän tän videon tämmöttenä. Siitä tulee 44 minuuttia. Eli pisin videoennätys, ei kun mitä? Ei. Tää. Mä menen, okei. Sori. Joo, ei, joo. Jes, nyt ei lakaa, miten nää yhtäkkiä, ei kun nyt taas lakaa. Mä luulen, että se oikeesti loppuu. Se lakaaminen. Okei, joku tekee Skybasea, kun vaan. Nyt sitten pelataan niin hyvin kuin pystytään.
Varmaan kuollaan heti. Pitäisikö tehdä huomenna taas video? Tää on kyllä niin rankkaa tehdä näitä videoita. Niin. Noin. Tää mammuttipistooli on vaan hyvä, mutta ei ole hyvä silloin kun lakaa. Tai on se nyt silloinkin, mutta ei ole niin hyvä. Oh, vitsi kun mä osuun. Oh, onks se... Häh? Onks mä näin jonkun stepit? Joo. Tuolla oli siis joku. Joo, ei ole siis mikään eka kerta kun mulla alkaa, että... Eikä toka, eikä kolmas, eikä neljäskään, jo eikä viideskään. No ei kyllä ehkä kuudeskaan, eikä seitsemäs. Koska voi lakaa sillä, että niinku... Sitten kerran oli ihan ärsyttävää. Mä vaan peräsin normimaan, että alkoi yhtäkkiä lakaa. Sitten se ei enää alkanut lakaa. Sitten heti kun tuli pelaaja, niin sitten se alkoi lakaa oikeesti. Se tuntui siltä, että se oikeesti kiusaa. Ja se niinku kiusaa se peli. Niinku oikeesti kiusaa se peli. Niinku, silloin aina kun ei ollut ketään pelaajia, niin se ei lakannut. Mutta sitten kun siihen tuli pelaaja tai joku alkoi ampua tai jotain, tai siinä näkyi pelaaja, niin sitten yhtäkkiä se niinku alkoi lakaa ihan hirveästi. Niinku, mun mielestä siinä se oli ehkä vähän kiusausta. Nää on botteja. Tästä ilmaiset tapot. Saisinko? Noin. Okei, sen vielä pumppu. Ei vitsi, tää alkaa. Okei, joo mä otan tuon. Ehkä tälle ei illalla lakaa ehkä. Miksiköhän täällä lakaa? Onks niin huono netti vai kattooks kaikki muutkin vai sen takia kun tää on viimeinen video niin tää lakaa? Okei, nyt jos mä sanonkin vaikka, tää ei totta. Mutta jos mä sanonkin vaikka, että tää ei oo viimeinen video, tää on viimeinen peli. Tää on toiseksi viimeinen peli. Niin loppuuko se nyt? No ei kun se vaan pahenee, okei. Joo. Eli ei toiminut siis. Eli ei toiminut. Joo. Joo. Eli tää on viimeinen peli. Joo, ei toiminut näköjään. No joo, nyt mennään taas metsästämään tyyppejä vaikka lagaan, mutta mennään silti, koska... Ei tuo mikä se on se Lara Croft? Onko se Lara Croft? En mä tiedä, mutta se skini. Mä oon ehkä koko ajan puhunut väärää, mutta se kuitenkin on aika ok. Se on Chapter 2. Siis on joku. Mielestäni tää on aika kivaa, kun menee autossa, sit voi vaan vaihtaa paikkaa ja sit voi vaan ampua. Noin. Number 789 jäi sinne. Niinku, tossakin näitte niinku, kuinka niinku ärsyttävää lakaaminen. Ehkä ei mennä hakemaan vaan noita ei kun mennään. Joo. Ehkä seuraavaksi ei kannata mennä hakemaan luutteja. Tää riippuu, jos siellä on maailman parhaimmat luutit, niin sitten voitais mennä, mutta... Ja nyt se auekin katos vai on. Eiku tuolla. Miten se nyt tonne meni? Eiku niin joo. No. 48 minuuttia eli pisin. Tää on mun pisin video ainakin tähän mennessä. Mä teen kyllä joskus tunnin versio. Sitten kun tulee 1 000 000 tilaajaa, sit mä teen 1 000 000 sekuntia video. 1 000 000 tuntia. En mä tiedä. En mä tiedä paljon 1 000 000 sekuntia jo. Se on onko se joku viikko? Vai 2 viikkoa? Tai 3 viikkoa? No en mä nyt 3 viikon video aina kattee. Enkä kyllä viikon. Ehkä maksimissaan niinku, ihan maksimissaan, jos saa livet päälle ja on yksin kotona ja pystyy livettämään, niin vettäisi semmoinen 5 tunnin live vois vetää. Joskus sit ehkä 2-4H live vois vetää.
Sit vois pelaa kaikkia pelejä. Vois pelaa Forttia vaikka 5 tuntia. Vois pelaa vaikka Minee. Sit vois pelaa vaikka jotain muita pelejä. Mut en mä tiedä. No me tehdään joskus ehkä. Mut kun en mä enää pääse liveen. Ja miksi mä nyt jollain tabletilla? Joo, mä kyllä vaihan käyttäjä. Eiku jotain vaikka mun puhelimelle tai jotain. En mä tiedä. No en mä ehkä maksimissaan voisin vetää 5 tunnin live, mut kun ensin meidän pitäisi niinku opetella niistä niinku tekemään live. Mut sitten kun tehdään live, niin sitten laitetaan ne että voi donata niinku rahaa, niin ne jutut päälle. Et on ne semmoset linkit. Niin sit voi tulla vaikka Mr. Beast sinne randomisti. No ei se kyllä kenekään suomalaisille tuu. Mut joku voi tulla vaikka Kulma tai joku muu tyyppi, joku rikas. Vaikka Kulma voittaa 1 000 000 euroa. Elon Musk tulee vaan sinne niinku 1 000 000 sinne jonnekin. Elon Musk tulee vaan jollain niinku Elon Musk tulee vaan niinku donaan niinku jokaiselle äijälle joku 10 miljoonaa. Sitten se on sillä, joo, ei pieni raha mulle. Kyllä mulla vielä. Joo, mä en tuu voittaan, koska yksi noista on ihan varmasti se Raka Croft. Juu, semmoista sitten soosia siinä. Joo, mä tipun tosta vai? Joo, en tippunut. Miten tää feikkaa, että mä en tippunut? Joo, I'm dead. Mä osuin siihen. Oota. En mä halua tätä reporttaa. Siis, ei toi ollut reilua. No, se oli viimeinen matsi. Ei toi ollut reilua. Niinku. No. Joo, onpa vähän reilua, kun tuolla lakas ja mulla ei. Ei kun siis toistepäin. Joo, no. Tää matsi oli tässä, että käyttäkää koodia KassuGamer764. En tiedä, onko käytössä, pystyykö tässä käyttämään, mutta jos pystyy, niin käyttäkää. En mä tiedä, saaks mä edes rahaa, sitten on ihan sama, älkää käyttäkö. Joo, tää video oli tässä, niin moro, mä nyt lopetan. Katsotaan, mitä mä nyt sain, en varmaan mitään. Joo, 52 minuuttia, melkein tunnin. Ei tämmötteen sai. No, siinä oli se peli sitten. Eiku se video. Ei saa nytkään voittoa, mutta joo, 3 voittoa mulla on täällä, ja sit 1 kruunuvoitto. Tässä on mulla vaikka todiste. Niin tällä seasonilla. 2 semmoista, mitkä ei ole kruunuvoittoja. Niin yhteisesti voitot 3. Ja joo. Laita kanava, tilaa kanava ja paina like. Moro, nähdään seuraavassa videossa.